huudossa. Miksi se, onko se tarkka? Nyt se on tarkka. En mä tiedä. Tuolla Helsingissä tosiaan vielä vedet lämpiä. Oottu, täällä ei ole. Käytiin tossa vähän herranhanttojen kanssa, että ilta uintia. Mitä sä arvioisit veden lämpötilaksi? Mikä on fiilis? Mä sanoisin, että ei ollut 8 puolella yllättävän lähellä. Joo. Kyllä se oli piristävä kokemus ja nyt on kyllä hyvä olo. Keho adaptoituu pienellä tärinällä. Kyllä. Se on hyvä merkki. Nyt sauna. Kyllä. Lapissa meininki on erittäin hyvä. Ensimmäinen päivä tässä käynnissä ja kuten siinä nähtiin, herra halmettaja virittää meille lämpöä. Lämpöä mökkiin ja tunnelma on erittäin rauhallinen ja hieno. Ja tässä voisi kohta nähdä duunia ja pistää slaideja kasaan sunnuntainen puhe täällä. Ja ei mitään, ihan hyvä tunnelma, ei tässä mitään ihmeellistä. Lapissa on aina siisti, ajatus luistaa ja se on hyvä energia. Vai mitä sanoo Jaakko? Kaikki on enemmän kuin hyvin. Noniin. Ei lisättävää. Jaakossa, niin toi sun tieto on jotain sellaista, että mä en varmaan koko elämäni jaksaisi lukea niin paljon, että mä pääsin sinne samalle levelle, että mä ymmärtäisin, mistä sä puhut. Niin se on ihan käsittämättömän ihaltava asia, toi miten paljon tietoa. Mä sanon tuohon, että tieto puhuu, viisaus kuuntelee. Niin. Kuuntelu on tärkeä. Se on mulle hyvä. Oletko seuraava tiedossa? Joo. Mä otan Laura on ollut livenä nähnyt ennen toissa päivää tai muuta. Ja just sanoin, että se sellainen niin kuin elinvoima ja just se, että miten niin kuin, jos sulla on liekki, niin se ei kulu. Että sä voit viedä sen, pyhyttää sillä paljon muita, niin ihan vaan se, että miten who you really are speaks so loudly that nobody can hear a word you're saying. Ja tässä tullaan just siihen, että mun mielestä parhaimmillaan me ei tarvii sanottaisi asioita niin paljon, vaan se meidän läsnäolo jo inspiroi, tarkoittaa tiettyä energiaa, niin se on mun mielestä se, mikä nopealla skannauksella on tosi makea juttu. Wow. Ja semmoinen niin kuin valonsoturi. Tomissa ehkä niin kuin sellainen tietynlainen työmoraali ja just se hustlausmeininki, niin sitä meikin kyllä arvostaa, että siellä on niin kuin painetaan hommaa pitkäjänteisesti ja niin. Siihen se oikeastaan tiivistyy, että sellainen ei niin leija, mikä viilettää tuolla, vaan sitten kun päätetään jotain, niin sitten laitetaan just niinku 110 pinnaa peliin ja opitaan matkalla. Respect. Joo. Toi on kyllä aika kova. Arvostan myös sitä. Kiitos molemmille. Ja tästä lähdetään järjestystä. Jaakossa on aina viikannut siitä. Ensinnäkin Jaakko on mulle vähän niin kuin sellainen mentori tässä. Mä oon 3 vuotta ostunut Suomessa ja ensimmäinen ravintoluento, mitä meni Suomessa, niin oli Jaakon itse asiassa mun päivän luento. Ja siitä lähti aika moni ajatus liikkeelle, mitä tänä päivänäkin on jalostanut. Eli se tieto, mutta sitten toinen, missä Jaakko ihan ehdoton, niin kuin, mitä arvostan, on sellainen, jokaista asiasta löytää niin positiivista. Että jos se ottaa haasteita ihan minkä jutun kanssa vaan, niin Jaakko pystyy sieltä aina kääntämään joku opetus ja siihen mennä, että sä oot hetki, niin sen jälkeen, ei niin joo, niin mä en ehkä miettinytkään sitä tarpeeksi laajasti. Niin ehdottomasti sellainen. Ja Laurassa kyllä niin kuin se asenne, että meitä Suomessa kuitenkin suht vähän sellaisia, jotka niin kuin, jos päätä jotain, niin sitten tehdään, eikä ruveta pyörittelemään niin sormia, vaan sitten niin tehdään, niin saadaan aikaiseksi. Niin Laurassa se, että se asenne välittyy ja mä dikkaan Laurassa, koska hänkin on inspiroinut jo nyt ja tulee inspiroimaan tuhansia muita siihen, että hetkinen, että sun ei tarvitse mennä sitä niin kuin perusjuttuun tekemään, vaan sä ihan mitä sä haluut, kun sä vaan päätät sulla asennetta ja annat mennä, opit matkalla ja sitten kaikki peli jahtaa tulemassa. Luentoja menossa täällä. Äsken oli Hyysalon Pekka lavalla Fight Back. Todella pysäyttävä ja mahtava tarina, minkä varmasti monet teistäkin tietää. Mutta jälleen kerran ehkä itot omat poiminut siitä, että kaikki on mahdollista ja se on asenteesta kiinni. Ja Pekalla on ehkä
yksi koimista asenteista, mitä on ikinä nähnyt, joten respect ja mahtava homma. Todella mahtava homma ja mahtava kuulipäkä puhe. No kerrohan tarinan korusta, Pekka. Tää ei siis vielä oo myynnissä, niin. Mut 15. päivä syyskuuta tää julkaistaan. Okei. Kalevala korun fight back korun. Positiivista. Sen nimi on Tahto. Noni. Ja mä voisin kertoa tästä, että sä näet, tossa on vähän niinku aaltoja. Niin. Niinku elämähän menee niin. Silleen, että on aikamoista aallokkoa, jollain on vähän tyynempi elämä. Mulla mä sanoisin, että on ollut aika myrskysä. Niinpä. Mut tää niinku aalto juttu tulee siitä. Sit nää on myös voi nähdä, tai mä näen ne niinku tuntureina, jotka on todella iso osa mun elämää, ainakin menneisyyttä. Sit tässä on näitä uria, niin ne on niinku suksien tai lumilaudan kantin uria rinteessä. Ja täällä taustalla on totta kai Fight Back. Et toi on aika kiva. Tosi kova, ihan huikea. Ihan huikea. Koska ne tulee? 15. syyskuuta. Makee, makee. Identiteetti vähän niinku sen ympärille. Se on tavallaan terveyden vastakohta. Terveyshän on iloa, jakamista, naurua, nautintoa, kaikkea näitä ilmiöitä. Ja jos me toistuvasti haetaan hyvinvointia sillä, että me tavallaan pusketaan, kiukutetaan ja kontrolloidaan. Ei. Ja tästä tavallaan mun mielestä siistinä esimerkkinä päivän agendaa vähän liittyen on se, että meillä on joka ikinen hemmetin yrtti, mauste, raaka-aine, kaikki tieto saatavilla, mitä kukaan faarao ei edes koskaan voinut kuvitellakaan, että meillä olisi joskus sellaista vaurautta. Ja sitten kun joku on aina sen, että kun minä olen kokeillut jako kaikkea, sitten kokeillut yhtään mitä. Sitten kun listaa paperille, mitkä on ne asiat, mitä sä oot konkreettisesti tehnyt ja yrittänyt. Toi on se tarina, millä me usein niin kuin perustellaan itselle, että no mutta minä olen jo yrittänyt. Niin, halmetto ja ensimmäinen luentopaketissa seminaari inspiroi setti, mitkä omat tällaiset rauha. Tosi rauhallinen, leppoisa, monologinen keskustelupiiri. Parit perusläpät, mitä aina toistaa, mutta semmoista niinku tunteen korostamista ja sellaista niinku vähän laajempaa kulmaa siihen, että mitoo yhteen, että mikä tässä päivässä esimerkiksi oli taas olennaista, että jokainen saisi integroitua vähän niin kuin jotain tekemistä ylläpitävistä tunnetta. Joo. Se sanan porno mainitsit. 3 kertaa. Aika monta kertaa. Käsiteporno, ruokaporno ja tietoisesti. Ihan niin kuin suunnitelmista, vai oliko porno mielessä vaan? Se porno on sellainen, mikä aina jos ihmisellä alkaa vireystila vähän laskemaan, niin se on sellainen niin kuin koktaili-ilmiö tyyppinen. Vähän niin kuin, että kuulee oman nimen, niin sitten vähän sellainen. Mikä? Niin se oli vähän tällaista myös NLP-kikkaa. Hyvin ankkuroitu. Kiitos. Kato, nojataan kumpikin tällään näin, niin sitten ojaa. Joo. Ensimmäinen päivä voitu puolella, nyt kävellään tässä. Kävellään tässä tuonne dinnerille päin. Sinne vähän sosiaalisoimaan ja sitten illalla tulee tuollainen nyrkkeilyottelu. Mitteleekö nyrkkeilypeli? Nyrkkeilypeli, joo. Me katsotaan tämä nyrkkeilypeliä. Ja hyvä päivä ollut. Paljon mielenkiintoisia luentoja. Tuo kaveri veti aika mielenkiintoisen setin. Ja nyt tuli Jope veti tänään. Kuka ei ole paikallinen? Joo. Jope puhuu tänään tärkeästä aiheesta ylikunnosta ja treenejä siellä oli kanssa. Tämä oli ihan hyvä päivä. Oli kiva haistella tunnelmaa. Näet, se venyy.
huomenna ihan kaikki peli. Hyvä fiilis. Kuuntelee tuossa viime viikkoisen puheen just ja minkä vedin. Ja mulla on sellainen fiilis, että huomenna tulee aika tiukka setti. Tavoite on, että paras niin kuin ravinto kautta puhe, mitä ikinä pitänyt. Mäkä lupaa rapsauttaa konfetit lavalle ennen presentaatio. Esitjakoa mitä rupas. Otetaan mallia ja pidetään maailmanluokan sellainen free pitch. Vähän niinku kaikissa brändäyksissä markkinoissa. Mie olin vähän niinku yli kuin vähän vajaaksi. Näin on. Se on meno huomenna. Parempi överi kuin vajaaksi. Hyvä. Mikä se on tällä päivästä fiilis? Tosi hyvä fiilis kyllä. Eka kertaa vähän isommalle porukalle puhumassa ja se meni hyvin ja sitten kehonpainoharjoittelu workshopi oli rutiinikamaa ja se meni kans, kans tosi jees. Sait tossa kun jaettiin yhteinen suihku hetki, kyllä. Niin sait siellä jonkun idean. Joo. Mä en saanut ideaa, ehkä sä annoit sen idean mulle, mutta et vois monistaa tota samaa luentoa myöskin vähän tonne enemmän Kehä Kolmosen läheisyyteen. Paikalla myös uusi tiimin lisäys. Linda, joka on hypännyt tässä Kaisen rooliin. Mikäs Linda fiilis tähän mennessä? Hyvä fiilis on. Energiaa. Joo. Positiivista energiaa. Joo. Hyviä. Joo. Aina sanotaan, että ei tunne ihmisiä niin kuin matkustaa ja, tai asuu niiden kanssa. Tässä tapauksessa tarkoitan itseäni ja tätä Halmettojaa. Elikkä se on hyvä merkki, että tuossa uusi assari vielä tässä vaiheessa hypännyt lentokoneessa tai junaan lähtenyt menee. Nimittäin. Ja otetaan suoraan aika korkean paikan leiri, kun otetaan Halmetto ja Kokkolevelin paskajauhan suoraan käteen, niin hyvin jeniläisesti. Niin, hyvin rauhallisesti. Joo. Ja sitten kyykky käveli ylös. Halmetto otti varas lähdös, lähti menettämään. Hissit oli kiinni, mutta ei se auta. Mennään kävellä. Ois tiennyt, ois ottanut verkkarit jalkaan, ottanut reeninä vaan. Jätänyt tossa parit vedot samalla, niin... No? Mut oikeesti kiitos ihan sikana, että olette ollut täällä mukana. Tää tapahtuma on mulle ihan super tärkeä. Ja niinku sanoinkin siinä, kun mä puhuin, että Jonne ei jaksanut kannatella. Mulla oli ne tietyt tyypit, jotka mä halusin mukaan tähän tapahtumaan puhumaan. Ja sit kaikki, joille mä siitä sanoin, niin kaikki sanoi joo. Ja te olette yhdet niistä ihmisistä. Niin kiitos, että olette täällä tänään. Joo. Kiitos. Cheers. Säikyttelyä. Mennä hakaa tunturiin. Se on haikkia ja sen jälkeen mennäpä riepsahtaa niin pyöräfillerillä alas. Päätti. Ei lisättävä. Jäkää mies. Fiilis on todella hyvä. Sitten se on pääpäivä. Just ollaan matkalla. Voi mestoi, tunnin päästä alkaa meikällä se osuus. Ajatellaan, että tapahtuu on viimeinen puhe, jota ootan innolla, että päässä sulkee tilaisuuden. Tosi hyvä fiilis. Jotenkin sellainen rauhallinen, odottava, luottavainen. Ja tavoitan kyllä jäähtymistä tätä paras setti, mitä ikinä vetänyt. Ja mä uskon, että kohta räjähtää. Hississä ollaan, ei muuta kuin ylös. Siellä alkaa 45 minuuttia spiikki. Joo, fiilis on todella hyvä. Odotan erittäin, että minulle pääsen lavalle. Ja aina sellainen pieni, pieni hyvä jännitys päällä, niin kuin nytkin, mikä on hyvä, koska sitä pystyy käyttämään energiaksi ja virraksi. Ja mä yritän joka kerta tuoda vähän uutta kulmaa ja tehdä vähän paremmin kuin viime spiikin viikko sitten, joten tavoite on nyt tällä kertaa taas vetää paras piikki, mitä mä oon ikinä tehnyt. Kommunikoida selvästi, inspiroivasti ja saada ihmistä ajattelemaan. Let's go! Hyvät naiset ja herrat, Tomi Kakka!
oikein inspiroivaa päivää kaikille. Katsotaan luuston terveyttä, K2-vitamiini, D-vitamiini, todella tärkeitä. Kalsium-magneesiumin suhde on todella tärkeää, eli kalsiumia on maidossa 10 kertaa enemmän kuin magneesiumia, ja meidän elimistössä pitää olla yhden suhde kahteen. Eli tässä taas pelivinkkiä, että jos käytät maitotuotteita, niin se on fine. Panosta laatuun ja pidä huolet, että saa tarpeeksi myöskin magneesiumia, koska sen suhteen pitää olla koko ajan balanssissa. Paketissa hyvä fiilis jäi, mutta en kyllä päivän parhaan ja tuli paljon ihmistä juttelemaan sen jälkeen omista kokemuksista, mikä on aina mukava. Ja ehkä tossa taas sen pieni ajatus, minkä haluaisin vielä kiteyttää tähän, on se jälleen kerran, että laatu, ruoan laatu, miten tärkeitä asioita, mitä sä laitat ruoasta suusta sisään, niin se vaikuttaa kaikkeen meidän suolistoimintaan, aivotoimintaan, miten me elimistössä kulaa laatu. Ja sitten toinen juttu jälleen kerran, mistä mä aina puhun, on se ovien avaaminen. Eli avaa niitä ovia, testaa juttuja, jotkut toimii, jotkut ei. Ja koko ajan niin kuin uudistaa, päivittää, monipuolistaa sitä toimintaa sillä tavalla, että sä pikkuhiljaa rakennat siellä sen jalustan itselle sen ruokavalion suhteen, mikä sitten toimii sulle. Niin se on se niin kuin juttu, mitä mä yritän tänään kommunikoida. Ja toivon, että meni viesti perille ja inspiroiduttiin ja siellä ruvetaan testailemaan sitä juttua himassa. Että hyvä fiilis. Ei mitään. Jatketaan. Aika makeet revontulet saatiin vielä tähän päälle. Tähän on hyvä lopettaa kyllä Lappireissu. Ei edes uskonut elokuussa meidän revontuli, mutta sellainen on tilanne.